No, mulla on tosi hyvältä tuntunut, että se opiskelu siinä urheilun ohella on ollut hyvää vastapainoa ja kaikki on mennyt tähän mennessä hyvin. Ehkä pakko sanoa tässä vaiheessa, kun kuitenkin useamman vuoden opiskelun, niin on niin kuin tosi tyytyväinen siihen päätökseen, että molempia on tässä tehnyt. No onhan se tärkeää tietysti, varsinkin tämmöisessä kontaktilajissa, niin kuin ollaan nähty, niin paljon voi pitkiä loukkaantumisia, urat voi loppua milloin tahansa, niin semmoinen itsensä kehittäminen ja jollain tavalla siihen uran jälkeiseen elämään valmistautuminen, niin se on, mä näen ainakin, että se on tosi tärkeää. Ja kun se ei ole mistään siitä itse urheilusta pois, niin siinä mielessä mä en näe, että miksei. Joo, tuntuu hyvältä olla kummipelaajana ja ehkä tämän oman taustan johdosta myös koittanut tässä meidänkin jätkille puhua tästä opiskelun tärkeydestä ja muusta. Tämä kummipelaajan rooli kuulostaa tosi hyvältä mulle.